Synnyttäjää ohjataan valitsemaan ponnistusvaiheessa itselleen mieluisa synnytysasento. Synnyttäjää ohjataan ponnistamaan äidin toiveiden ja synnytyksen kulun vaatimalla tavalla. Kätilön suositellaan tukevan synnyttäjän välilihaa sekä hidastavan ja kontrolloivan sikiön pään syntymisnopeutta synnytyksen ponnistusvaiheessa. Synnyttäjää ohjataan olemaan ponnistamatta pään syntyessä. Kätilö voi käyttää synnyttäjän välilihalla lämpimiä hauteita. Tässä yhteydessä on kuitenkin huomioitava palovamman riski. Välilihaa on hyvä tukea saatavilla olevan tukiliinan avulla. Pään synnyttyä kätilö odottaa, että sikiö tekee ulkorotaation. Rotaation jälkeen tai seuraavan supistuksen tullessa kätilö ottaa sikiön päästä tukevan otteen ja auttaa hartioiden syntymässä. Napanuoran ollessa kaulan ympärillä auttaa kätilö napanuoran vapaaksi tai synnyttää vauvan käyttäen somersaultin manööveriä. Vauva nostetaan äidin ihokontaktiin kuivausta sekä mahdollista stimulointia varten. Vastasyntynyt nostetaan äidin ihokontaktiin. Vastasyntyneen vointia arvioidaan APGAR-pisteiden avulla. Arviointi tapahtuu stimuloinnin ja kuivauksen kanssa samanaikaisesti äidin iholla. Vastasyntyneestä arvioidaan ärtyvyys, hengitys, jäntevyys, väri sekä syke. Arviointi tehdään noin minuutin, 5 minuutin sekä 10 minuutin kohdalla. Napanuoran katkaisua ennen hartioiden syntyä tulisi välttää. Aikainen napanuoran sulkeminen voi johtaa vastasyntyneen anemiaan. Somersault-manööveriä suositellaan käytettäväksi, kun napanuora on tiukasti sikiön kaulan ympärillä pään synnyttyä ja pyritään välttämään napanuoran aikaista sulkemista ja katkaisua. Manööverissä sikiön kasvot ohjataan tiukasti äidin reittä vasten ja ohjataan äitiä ponnistamaan tai autetaan hartiat syntymään pään ollessa paikoillaan hartioiden syntymän ajan. Sikiön synnyttyä vapautetaan napanuora kaulan ympäriltä.